Moikka ja tervetuloa taas tänne värioppipajaan. Tänään me katsotaankin täältä väriympyrästä punaisia värejä. Punainen on ihana väri ja aika moni asia on punaista. Katsotaanpa mitä kaikkea täällä meidän väritarjottimella tänään on. No siellähän on vaikka mitä. Taustalla näkyy tuollaisia vaaleanpunaisia kukkia. Sitten täällä on punainen ruusu. Ja vaaleanpunainen ruusu. Tiedätkö mikä tämä on? Tämä on sydän. Sydänkin on punainen. Ja punainen on rakkauden väri. Laitetaanpa se tuonne. Monet eläimetkin ovat punaisia, tai niissä saattaa olla punaista väriä. Täällä mulla on nyt tällainen pieni pöllö, joka on tällainen pinkin punainen. Sitten täällä on kaikkea sellaistakin punaista, mitä löytyy taas sieltä jääkaapista, tai saattaa olla vaikka maallakin kasvamassa. Esimerkiksi voi olla kasvamassa mansikoita. Mansikat ovat punaisia. Sitten täällä on myös ulkoa vihreä kasvi, mutta sisältä punainen. Vesimeloni on punainen. Tämä vihannes onkin paprika. Ja paprikakin on punainen. Ja sitten täällä on tällaisia pienen pieniä miniluumutomaatteja. Tomaattikin on punainen. Aikas moni juttu on punainen. Sitten me katsotaan. Täällä vesiväripaletissa on kahta erilaista punaista. Ja niitä on myös täällä. Noin. Täällä onkin nyt sitten, tämä punainen on sinoperin punainen ja tämä punainen on karmiinin punainen. Tuo sinoperin punainen on vähän enemmän sellainen joulun punainen väri. Ja karmiinin punainen on vähän ehkä sellainen vaaleanpunaiseen menevä. Mutta mitä mahtaa tapahtua, jos me sekoitetaan ne tuohon keskenään? Sotaan. No siitähän tuli upeaa punaista väriä. Punainen on ihana väri. Ja ainakin kannattaa tänä kesänä maistaa niitä punaisia mansikoita. Moikka!